Metsämultia on luotettava työnantaja, joka panostaa työntekijöiden hyvinvointiin. Olen työskennellyt metsäkoneen kuljettajana lähes 30 vuotta, josta viimeiset 7 vuotta Metsämultialla. Työ on itsenäistä ja vastuullista, jota on helppo toteuttaa hyvin organisoidussa yrityksessä. Metsämultia Oy on koneellista puunkorjuuta harjoittava yritys läntisessä Keski-Suomessa. Meidän vahvuutemme ovat osaava ja motivoitunut henkilöstö, pitkäaikaiset yhteistyökumppanit yhdessä valtakunnallisesti tunnettujen asiakkaittemme kanssa. Vuosisuoritteemme on noin 600 000 kuutiota puutavaraa, joka on noin 13 000 puutavara-autoyhdistelmää. Tämän vuosisuoritteen korjaamisen tarvitsemme 14 omaa korjuuketjua ja noin 5 osayrittäjän korjuuketjua ja henkilöstöä noin 70 alan rautaista ammattilaista. Panostamalla pehmeiden maiden korjuuseen satsaamme työntekijöidemme ympärivuotiseen työllisyyteen sekä takaamme asiakkaillemme ympärivuotisen puun saannin. Luotettava korjuu-urakoitsijahan on aina mieleen. Minulle metsänomistajana niin hyvä korjuujälki, sehän on niin kuin kaiken A ja O. Ja sitten aina kun menee katsomaan, niin kyllä siellä aina pääsee puheille sitten, että kone sammutetaan ja kuski kyselee ja kuskilta voi kysellä. Minun tehtäväni on kuljettajana huolehtia metsänomistajan omaisuudesta mahdollisimman hyvin. Metsämultia yrityksenä huolehtii työntekijöistä hyvin, heidän työhyvinvoinnistaan ja kannustaa liikkumaan ja myös järjestää liikuntapaikkoja. Työhyvinvointi on päivittäistä kanssakäymistä henkilöstön kanssa, joka perustuu suoraselkäiseen, rehelliseen ja asian ytimessä olevaan toimintaan. Päivittäinen työ on työhyvinvointi. Haluamme olla halutuin yhteistyökumppani työntekijöiden, asiakkaittemme sekä yhteistyökumppaneiden keskuudessa.